And I will tell you a story. A story of Dungeons and Dragons, of orcs and goblins, of ghouls and ghosts, of kings and quests, but most importantly, of wizards and vampires. Well, a story of wizards. Kahvi siellä ainakin jo. Melde, jiva Vlad, o jiva Nol Vampir, niva Valda Spatsen Havindir, o Jalp Odir. Vittu turpa kiinni ja päästä pelaa. Fuck. Avesomen musiikki. Jep. Piu. Mitä? We started Dunka Dunka redan. Dunka Dunka on parti. Blint Ari. Bailix Petra Klettertorn. Jumeir Oster. Wow, Tina J! J. Grimner! J. Skapanida! Mä niin haluan lyödä tota äijää nyt. Moi Bronnerut! No. Skotterenbäger! Jimmy Hoplanker! Rembra! Sekri Orden! E Bananer! No mennään eteenpäin. Mitä Örtti tekee? Tää voitti. Aa, jos tekee WED, niin se pystyy tekee helaavan kiven, joka sitten tekee damakea sulle. Taisi tappaa itselle. Kyllä. Eli mitä isomman kiven tekee, niin sitä tai enemmän naputtaa. No, mennään eteenpäin. Fire. Ai niin, tuli. Tulikiven pystyy tehdä varmaan näin. Miksi mä en saa helaa? Miten mä saan helaa? No nyt tulee. Joo, nyt rupes tulee. Vara. Oho. Ei, Jeesus! Sitten kun nää älyy nää kontrollit, niin nää on aika helpot. Haste! Hei, näin! Kato. Näin.
Kato tätä. Tupla V. Ja yks A. Toi oli hyvä. V, E, E. Ja sitten... Mut mitä jos sen tekeekin näin? Holy shit! Fuck! Men Marka ei päin! Oh yes. Tänä shiftiin ja... Björn, Moody Carl. Ah, toi on iso. Olipa vaikea. Hjälpen, tack. Mä olin vedessä. Det var bättre superpally. Jag var longer än jävla. Ja. Ej, jag kallar. Kuolin. Ai säkin. Jep.